muutama kommentti, jota haluaisitte nyt tulenpalavasti tuoda julkisuuteen, niin sellaiselle meillä on aikaa, että vartin yli alkaa meillä lounastauko ja kello 13 sitten yritettäisiin taas olla täällä takaisin, niin kuljetellaan mikrofonia sinne päin, sieltä ensimmäinen. Moikka kaikki, Ville Turkka. Ehkä vielä enemmän sitä, että mikä tuossa on niin kuin lapsen ja perheen elämäntilanteen monitoimijan ja arviointi, niin kyllähän meidän pitää nyt siitä asiakassanasta päästä eroon jo. Että meillä on Mikko ja Inkeri. Ei ole olemassa asiakkaita, koska mun käsittääkseni asiakkaat maksaa itse. Ja se on niin kuin semmoinen homma, jos me halutaan tehdä ihmisläheistä, niin me kohdataan ihminen eikä ketään muuta. Nehän voi vaihtaa tuolta vielä hienosti. Sitten toinen, näissä työryhmissä ja hetkinen tämmöisissä niin kuin monitoimijatiimeissä, niin kyllä mä haluaisin sinne kolmannen sektorin ja järjestöt mukaan mielenterveys- päihdepalveluissa, miksei niin kuin lasten ja nuorten lastensuojelussa on älyttömän määrä niin kuin hyvin viisasta sakkia, jotka ei niin kuin ole kangistunut mihinkään niin kuin semmoiseen järjestelmään, vaan tehdään sitä duunia. Vähän niin kuin tämä meidän Pekka Hyysalo sanoi, että mä vaan vedän. Tehdään vaan duunia. Kiitos. Kiitos, Ville. Onko lisää kommentteja aamupäivän? Mä haluaisin tuosta Villestä sanoa, että kun tuolla on tuo vihreä nuoli, että tämä jatkuvuus sieltä perustasolta pitkäkestoisesti lapsen elämässä, niin mä aamulla sanoin hänelle kahvipöydässä, että hän on tämän vihreän nuolen niin kuin tämmöinen ruumiillistuma Ice Hearts-toiminnan kautta, joka pysyy lasten ja nuorten elämässä vuosikausia. Eli tavallaan tämän tyyppistä lisää meille, eikö niin? Joo, kiitos. Nämä on upeita nähdä, että maalinnus on mennyt eteenpäin. Mä oon Jukka Mäkelä THL:stä. Mä ajattelin ihan, että ei tarvitse olla pysyviä ihmissuhteita, täytyy olla pitkäaikaisia ihmissuhteita. Se on niin kuin tavallaan se, mitä lapset tarvitsee. Ja mikä on riittävän pitkäaikainen kullekin, niin sitä ei kukaan ulkopuolinen voi sanoa, mutta jonkun täytyy olla siinä niin, että se muodostaa tällaisen jatkuvuuden. Niin kuin nyt Ville toki ja hänen porukkansa on niin kuin äärimmäisen hyviä esimerkkejä siitä, mutta että jollain tavalla se ajatus, että jonkun pitää olla pysyvää tai sitten ei ollenkaan, niin siitä pitää päästä eroon. Että riittävä vastuu riittävän pitkän aikaa. Ja siihen, mitä Kari mainitsi tästä perheterapeuttisuudesta, niin se on totta, että me ollaan helposti niin kuin ajateltu, mäkin lasten psykiatrian taustalla, niin kuin, että siitä, että terapeuttisuus on niin kuin tämmöinen psykiatrinen asia, mutta että sehän ei ole, koska terapeuttisuus, hoidollisuus, on sellainen, jota toteutetaan todella kauhean monella tavalla ja tosiasiassa jopa lastenpsykiatriassa niin kuin tämmöinen perheterapeuttinen hoidollinen interventio on paljon harvinaisempaa. Nyt, siellä keskitytään niihin fokusoituihin niin kuin evidence-based niin kuin toimintoihin, jotka on tämmöisiä, joissa tuodaan jotain valtavan voimakasta lisää johonkin. Mutta että se, mitä perheterapeuttinen osaaminen Suomessa on, niin se sijoittuu usein hyvin paljon laajempia systeemisiin järjestelmiin, niin sitä täytyy vahvistaa. Mä ajattelin, että tämä voisi antaa mahdollisuuden vahvistaa sitä. Joo, näitä käsitteitä vaan, mä puhuin psykoterapiasta, siis psykoterapian. Niin, joo, mutta se mä halusin sen selventää just, että sitä me mietittiin, että aiheuttaako se terapeuttisuuskäsite sitten semmoisen ongelman siinä, että se helposti lähtee menemään psykoterapian suuntaan, että pitäisikö näitä käsitteitä puhdistaa. Yksi puheenvuoro välissä, sit saat sinä. Aha, ole hyvä. Joo, lastenpsykiatri Tuija Fontel HYKSistä. Monet lapset ja perheet tarvitsevat aivan tätä erityistason palveluiden varantoa ja erityistä osaamista, ja sitä pitää kehittää, ja sitä ei tule hukata sitä osaamista. Miten se saataisiin myös tuonne integroitua sinne perustason käyttöön? Mun mielestä joskus tarvittaisiin myös perustason integraatiota erityispalveluihin päin. Se ei ehkä tullut mainittua ihan alleviivatusti tässä. Ja mä uskon mallioppimiseen ja usein se neuvominen ja hyvien periaatteiden latelu ei siirry arjen toimintaan perustason ammattilaiselle. Ja hänen täytyy joskus päästä integroitumaan sinne erityissairaanhoidonkin palveluiden piiriin, jotta tämmöinen osaaminen siirtyy ihan sinne lapsen arkeen, varhaiskasvatuksen vaikka erityisavustajan toimintaan tai lasten kotiin sosiaaliohjaajan arkiseen työhön lapsen kanssa. Kiitos.
Hyvä, kiitos. Ja anteeksi, että me joudutaan nyt lopettamaan tämä kiva keskustelu. Yritetään keskustella vähän lisää iltapäivällä. Ja kaikki, mukaan lukien puheenjohtajat ja sihteerit, syö tällä kertaa tuolla alhaalla meidän tuolla Helmi.